Heippa. Mä kuvaan nyt poikkeuksellisesti mun huoneessa tai meidän huoneessa. Mä tän on melkein vallottanut, mutta mä voin vähän näyttää tästä, kuitenkin kysytte. Elikkä, no tässä on nyt vaan, mä sain justiin tuon kouluhomman tehtyä, niin mä ajattelin, että mä kuvaan tällaisen pikaisen videon. Ja nämä kaikki on tulossa täältä. Nämä myöskin esittelyyn, että mitä mä oon ostellut. Ja tuo hylly on ihan järkyttävässä kunnossa, siinä on vaan toimistotarvikkeita. Ja sitten tässä on tällainen sälä. Ja täältä ovesta, kun tullaan sisälle, niin tää on sitten tämän näköinen. Tuolla on meikkipöytä ja sänky ja ikkuna. Ja täällä on niin paljon sotkua täällä, että mä en viitti edes näyttää. Mutta tämmönen kämppä tulostinkin siellä nököttää. Ja mä näytän nyt pikaisesti nuo. Mä sitten teen ehkä vielä vähän tuota yhtä tehtävää. Ja mä aloitan tästä paidasta. Mä sain tän Seppälästä, kun mä olin siellä meikkaamassa. Niin tää on tällainen, tässä on pitsi niin kuin etupuolella ja takaa on ihan tavallinen. Ja nää hiat on mun mielestä tosi nätit tällaiset pitsiset. Ja jos mä näytän vaikka nää Seppälän, niin hommat muutkin sitten tässä samalla. Elikkä näitä sai mun mielestä kympillä 2. Ja näissä on tosi kauniit nämä purkit. Ja nämä on siis body scrub ja body butter. Ja näitä oli 3 eri tuoksua. Ja mä otin strawberry ja kiivi. Ja en ole vielä näitä testannut, mutta tuoksu on aivan ihana. Tää scrub on tämän näköinen höllyvä homma. Ja näitä oli tosiaan eri tuoksuja. Ja silloin sai kaupan päälle yhden tommosen, kun oli siellä shoppailuillassa. Sitten muuta Seppälästä on tällainen silmäluomi väripaletti. Mä annan aivan tuon tehtävän Paulois vielä, mutta onneksi se nyt on suurin piirtein tehty. Elikkä tällainen. Ja sitten oli tällainen. Tää oli tosi kaunis mun mielestä. Tällään poskipuna. Tää on väri Sweet Apricot. Ja tää on tosiaan tällään vähän aprikoosihtava. Mä en nyt saa sitä auki. Kynnekin on ihan kauheampi. Pitäis laittaa uudestaan. Sitten Seppälästä mulla oli tällainen siellä kaulassa. Siellä kun mä meikkasin ihmisiä, niin tää on tosi ihana tällainen timanttinen systeemi. Ja sitten on vielä vähän meikkejä lisää. Täällä on huulikiilto. Ja mulla oli tätä itsellä siellä ja mä ostin tällaisen uuden version. Tää on Sweet Sorbet väriltään. Ja nää on vähän tällaista persikka-oranssia molemmat. Niin pysyy se värimaailma sitten kivana. Ja värimaailmasta puheen ollen, niin otin sitten muutaman näitä lakkoja, kun ne oli aika edullisia. Ja täällä on tuota Vettänvaltiakin oli vielä siellä poistokopassa, niin sai sitten edullisesti. Elikkä oranssi oli 20 senttiä, samoin sininen. Ja sitten nämä Wet n Wildit oli euron kappale. Ja siinä on tuollaista violettia ja sitten nudeväriä. Sitten otettaisiko tuo Makeup Academy. Ja mä tilasin taas blogimyyntiin näitä paletteja, koska ne meni viimeksi ihan sikanopsaa. Ja mä oon pahoillani, mutta mä en voi niin kun ottaa varauksia vastaan, että mä aina silloin tällöin näitä sinne tilaalle, niin kannattaa käydä katsomassa. Ja tässä on ekana tämä mattapaletti, Ever After on tämän nimi, ja nämä on ihan mattoja kaikki. Ja sitten on tällainen Undress Me Too, näitä jäi moni kyselemään ja nyt niitä taitaa olla täällä 2 kappaletta. Ja sitten on mattapaletti Winter Forest.
Ja sitten Hall of Fame. Ja näistä on osa on mattaa ja osa sitten tollasta vähän simmeristä. Ja sitten on kaksi palettia vielä. Täällä on Undress. Ja sitten on Dusk Till Dawn. Sellaiset menee myyntiin. Ja sitten on vielä ripset ja huulipuna. Tämä taisi olla musta huulipuna. Mä en tiedä, mitä sille tapahtuu. Ja sitten otettaisiko... Tässä on niin paljon tätä tavaraa. Niin kuin sitten, kun mulla oli ne synttäritkin tuossa, niin täytin 36. Tuli ihania kortteja. Balleriina sopii mulle just hyvin. Ja lahjaksi mä sain siis tällaiset sukat, missä on sydämiä. Ja nämä on tuota Jar X Oy. Ja sitten, no Chanelia vähän piti saada myöskin. Avasin sen paketin ja en ollut uskoa silmiäni, että tää on siis Chanel Change. Tällainen purkki. Ja tykkään tästä tuoksusta kyllä tosi paljon, että vaikka se ei ole ihan niin kukkanen kuin mulla yleensä, mutta vaihtelu virkistää ja Chanel on aina Chanel, niin tuolle kyllä tulee käyttöä. Ja sitten, hyvät naiset ja herrat, olen löytänyt itseni Aasian markkinoille, ikävä kyllä. Ja siellä mä näin, näin tokikaan ole aitoja. Mä en tiedä, miten ne saa edes tehdä näitä. Ja miksei ne joudu tästä mihinkään vastuuseen, että tämähän on aika selvä kopio tuosta Naked 3 Urban Decayn paletista. Ja mä tätä vähän jo testailin. Tää kyllä ihan melkein näyttää samalta. Tää on ihan metallia tää pakettikin. Mut sitten tästä kyllä huomaa, tää laatu ei oo ihan niin jämäkkä, mikä siinä alkuperäisessä. Ja tuo sivellinkin oli vähän erilainen, mutta mä teen näistä sitten, mä otin näitä enemmänkin sieltä. Näyttäisinkö mä niin nyt tähän? Elikkä tuota Naku kolmosta mä tilasin kahdesta eri paikastakin. Ja en tiedä, nää saattaa olla, että nää tulee. Ei kyllä, nää on vähän erinäköiset. Elikkä näitä mulla on kaksi. Ja mä teen näistä tosiaan vielä. Mä haluan vertailla, koska mulla on se Naked 3 alkuperäinen paletti. Mä haluan vertailla nuota. Ja tosiaan en haluaisi mitenkään niin kuin puolustaa tai kannustaa tai tukea sitä, että ne tekee tällaisia. Ja sitten oli tällainenkin kopio. Mä justiin tilasin tämänkin aidon. Ja aion näitä sitten tosiaan vertailla vielä. Sitten mä otin tän Naked. Eihän nää oo oikeesti, mutta mä en tosiaan tajua, miten ne voi tehdä näin. Naked 1 ja 2. Ja nää makso siellä jotain, oisko nää ollut alle 10 euroa. Ja ne alkuperäiset on 50 euroa. Sitten oli vielä, täällä on musta paletti ihan, että mä en edes muistanut, että mä tilasin tää, mutta tällainen niin kuin kasvomeikkipaletti. Mä otan senkin siihen mukaan, vaikka mulla ei siitä ole alkuperäistä vertailukohtaa. Ja tästä Basicista mulla on se alkuperäinen. Ja nää ehkä saattaa näyttää, mutta läheltä kun katsoo, niin nää ei ole ihan yhtä hyvälaatuisia kuin ne alkuperäiset. Ja sitten mä otin täältä vielä... Tääkin mulla on alkuperäinen, niin pystyn vertailemaan, eli tää Eyeshadow Primer Potion Urban Decay. Ja edelleen sanon, että tää on ihan törkeä. Sitten on muka Maybellinin Rocket Volume Ripsari ja False Lash. Siis tästä nyt huomaa, että tää paketti ei oo ihan alkuperäisen kaltainen. Ja jos näitä joku haluaa mennä tilailemaan, niin tää on Guangda Park Shisaroar Xie Jing Town Shangzhou Jin.
sinne vaan. Mä en todellakaan muista, mä tilasin niin monesta paikasta, että en muista tarkasti sitten sitä paikkaa. Nämä kaikki on Kiinasta, ainakin melkein kaikki. Ja mä tilasin sieltä tällaisia kynsi, minkä saa testata kynsilakkoja, niin mä laitan näitä sitten tuonne blogin myyntiin, että sieltä saa ostaa näitä. Koska mä oon itse tarvinnut noita monta kertaa konsultin työssä ja sitten niitä ei löydä mistään, kun tarttis. Sitten mä otin koruja. Nää on nyt vähän turhanpäiväisiä, mutta mä äkkiä näytän. Täällä on tällainen Eiffeltorni ja joku rusettihässäkkä. Ja sitten mä otin tällaisen, tää on tällainen irtokaula, mihinkä saa laittaa sitten näitä, mitä koruja tahtoo, niitä voi säilyttää tästä. Tai sitten mä ajattelin, että jos mä laitan blogimyyntiin, niin mä pystyn tässä niitä kuvata hyvin. Ja näitä oli siellä isompia ja pienempiä. Tää on se isompi, että se pienempi olisi ollut tosi pieni. Ja hintoja en tosiaan muista, mutta korut oli kaikki varmaan alle 2 €. En muista tarkasti. Jokkut on vähän enemmän, mutta sitten on tällainen rusetti, missä on helmiä. Ja sitten tällainen sydänketju. Ja sitten oli tosi kaunis tällainen kultainen, missä on tuollainen ihan pieni sydän. Ja sitten on tällainen pienehkö lehtikoru, kultainen. Ja sitten mä otin vielä tällainen pöllökoru. Ja mä en tosiaan tiedä, meneekö nää lahjaksi vai mihinkä. Mutta kun nää oli niin halpoja. Niin. Ja lähinnä nyt testasin, että tuleeko nää edes. Ja kyllä siinä 2-3 viikkoa meni, mutta kyllä ne tuli. Sitten on tällainen hopeinen pelkkä ketju. Ja sitten mä otin tällaisia kertakäyttöisiä, millä saa huulikiiltoja tai huulipunia laittaa. Niin mä otin näitäkin sinne blogimyyntiin laitan sitten. Ja samoin näitä kertakäyttöisiä maskara. Että voi esittelystä tai johonkin ottaa näillä sitten ripsaleja ja laittaa niin ja sitten bakteereja. Ja sitten täällä on vielä tällainen, tääkin on vähän törkeä, Chanel-kopio. Siinä on tuollaiset pienet CC, mä en tiedä näkyykö se. Mutta tää oli kyllä vähän kalliimpikin, mutta eikö taida olla aito Chaneli kuitenkaan, että jos alle kympillä saa. Niin. Mutta tää on vähän laadukkaamman oloinen, tällainen vähän painavampi ja jotenkin sellainen. Mitäs vielä? Ja mä oon tosiaan, näitä on tullut ripotelle nyt sitten tässä 2 viikkoa. Sitten on tyttärelle ostin tällaisen hiuspannan, missä on kukkia. Ja kai mä voin itsekin pitää, kuin myös tämä sitten. Ja sitten mä otin nappia. En tiedä miksi, nää oli niin jotenkin söpöjä tällaisia. Kaiken värisiä. Kai niillä jotain tekee. Sitten kuminauhoja. Meinasin ottaa näitä hiuslenkeiksi, mutta nämä onkin jotakin askartelujuttuja. Sitten tätä mä en muista edes tilanneeni, mutta tää on niin kuin joku huulikiilto ehkä. Ja ei mitenkään erikoinen ollut, että kokeilin sitä jo kerran. Ja sitten oli tällainen kello, pieni ruusukultainen kello. Ja mä katsoin sitä Avonin omaa, että olisin vertailla, mutta tää on mun mielestä vielä isompi. Tää on tosi painava kyllä. Kyllä, että ei ole varmasti mikään lelu. Ja sitten mä joskus sanoin, kun mulla loppui se konjakki, tämä kasvosieni. Että mä en siitä 10 € maksanut ja nyt en maksanut. Mä tilasin
tällaisenkin sieltä Aasiasta. Ja tässä kyllä lukee, että tämä on 100-prosenttisesti luonnollinen ja konjak sponge. Että näissä ei varmaan ehkä pysty huijata. Sitten mä otin sieltä vielä tällaisen pankkikortti hässäkkä. Ja tää on valkoista nahkaa. Sitten mä näytän tuosta välillä mun tuttu. Myi näitä sukkia tuonne, että ne lähtee luokkaretkelle tai johonkin. Niin ne myi näitä samoja sukkia, mitkä mä sain lahjaksikin nuo yhdet. Niin nää on sitä Jar X. Mun mielestä nää on suomalaisia sukkia ja ainakin tosi hyvälaatuisia. Ja mä otin ihan tällaisia urheilusukkia, mä otin 3. Ja nää on tosi hyvän tuntuisia kyllä. Ja sitten yhdet tämmöset. Nää on aika ison näköiset. 41, 42, no en mä tiedä. Nämä on tosi hyviä ja paksuja sukkia kuitenkin ja kestäviä. Ja sitten poikasille otin tämmösiä kanssa. Sitten tytölle otin sukkahousut. Ja sitten siellä oli vielä tällaisia huivia. Nämä on niinku tuupihuivia, sellaisia pieniä, niin mä otin tämmöset. Sitten olisi vielä keskisen pussi. Elikkä veljekset keskinen kyläkauppa Tuurista löytyy. Täällä keskisen pussissa olikin tällainen. Mulla oli tosiaan ne synttärit. Niin Marianne mun yksi blogin lukija tai videotuubin katsoja. Videotuubin. Niin lähetti mulle sitten tällaisen lahjan. Ja täällä lukee, että lämpimät 36-vuotis synttäri onnittelut täältä keskiseltä, terveisin Pirjo ja Marianne. Ja elikkä nämä kaksi sitten lähettivät mulle tällaisen. Ja mä olin niin yllättynyt, kun mä tulin kotiin ja avasin tämän, että mitä. Täällä oli tällainen ihana seepaletti. Ja tääkin on vähän niin kuin nahkaa. Toivottavasti ei ole oikea zebraa. Ja tää on sisältä sitten. Täällä oli tämän näköinen. Ja tsadaa! Ja aivan ihana. Kiitos oikein tosi paljon. Ei todellakaan olisi tarvinnut. Ja mä oon aivan sanaton, että tämä on kyllä tosi ihana paletti ja tässä on todella käyttökelpoisia monia värejä, että tämä tulee kyllä käyttöön, että kiitos tosi paljon. Ja sitten taas kylsiin. Mä otin näitä pumpuli. Ei voi olla totta, mikä näitä. Pumpuliympyröitä. Pumpulilappuja. Panulappuja. Tadaa. Aina, että vaikea muistaa noiden nimi. Ja sitten hammastahanaa mä tykkään tästä valkaisevasta hammastahanasta. Ja sitten tää oli aika edullisesti. Siellä olisiko ollut joku 4 €, kun tää normaalisti on jotain 7-8 €. Eli Garnierin micellevesi. Poistaa meikin ja voi käyttää ihan tavallisena kasvovetenä ja ihan loistava tuote. Ja pumpulipuikkoja. Ja sitten oli vielä tällainen puuterivippa. Tää on tosi pehmosen näköinen. Sitten vielä Patisten kuivasampoo. Tämä originaali. Mä olisin ottanut ehkä sitä kirsikan kukkaa, mutta sitä ei ollut, niin mä otin sitten tuon. Ja mitä nytkö ne jo loppu? Ja mulla on mennyt tässä ihan törkeän pitkä aika, että mä en oo ehtinyt kuvaamaan, koska mulla on tuo näyttötutkinto tuossa menossa. Ja se on nyt tässä marraskuun lopussa, niin
ehkä sitten taas pystyy jatkaa elämäänsä normaalisti ja tehdä vähän enemmän videoita, mutta pärjätkään tällä hetken aika ajan. Nähdään taas kuitenkin seuraavassa videossa. Heippa!